Jatkosodan päätyttyä Suomen puolustusvoimat olivat edelleen taistelukykyiset. Kesän 1944 torjuntavoitot, kuten Tali-Ihantala, olivat pelastaneet maan miehitykseltä. Kesäkuun 1944 suurhyökkäyksen tultua torjutuksi Stalin luopui vaatimasta Suomelta ehdotonta antautumista. Neuvostoliiton joukot olivat siirtymässä tärkeämmille sotatoimialueille. Kilpajuoksu Berliiniin oli käynnissä. Kesän torjuntavoitoilla oli kauaskantoinen merkitys. Torjumalla miehityksen Suomi säilytti valtiollisen itsenäisyytensä ja varmisti demokratian jatkumisen maassa. Valvontakomission tehtävänä oli valvoa välirauhansopimuksen ehtojen täyttämistä. Sillä ei ollut kuitenkaan omaa toimeenpanovaltaa. Se toimi antamalla ohjeita hallitukselle painostamalla ja uhkaamalla. Ja sen taustalla oli sodan voittajavallan arvovalta ja sotilaallinen voima. Sen takia se tuntui painostavalta ja uhkaavalta organisaatiolta. Ja tätä vaikutusta lisäsi se, että sen puheenjohtajana oli kenraali eversti Andrei Ždanov, jota pidettiin Stalinin lähipiiriin kuuluvana ja mahdollisesti jopa hänen seuraajaehdokkaanaan. Neuvostoliiton vaatimukset panivat maamme talouden kovalle koetukselle. Sotakorvaus edellytti 175 miljoonalla dollarilla pääomatavaraa, 125 miljoonalla dollarilla kulutustavaraa. Vanhoja laivoja sai kokonaismäärästä olla 14 miljoonalla dollarilla. Stalin alensi lokakuussa summaa 30% ja kesäkuussa 1948 jäljellä oleva summa alennettiin puolella. Siirtoväen asuttaminen oli merkittävän vaikeaa. Suomi oli menettänyt 12% pinta-alastaan ja luovutetun alueen 400 000 ihmistä olivat siirtyneet Suomeen etsimään uutta asuinsijaa ja toimeentuloa. Suomi on loistava poikkeus pakolaiskysymyksen surkeassa historiassa. Koko valtava ongelma pystyttiin ratkaisemaan ilman poliittista mullistusta. Kaikki päämajat ja yleisesikunnat laativat suunnitelmia sellaisten tapausten varalta, jolloin valtion ylin johto joutuu turvautumaan asevoimaan maan itsenäisyyden säilyttämiseksi. Aseiden hajavarastointi oli tällainen suunnitelma. Asekätkentä-asiat alkoivat heti aselevon alkamisen jälkeen. Päämajan operatiivisen toimiston päällikkö, everstiluutnantti Usko-Sakari Haahti, majurien Reino Lukkarin, Reino Arimon ja Jussi Mariston kanssa käymien keskustelujen tuloksena syntyi suunnitelma aseiden varastoimisesta sissisodan tarpeita varten. Päämajan operatiivisen osaston päällikkö eversti Valo Nihtilä, kenraali Airon ja Mannerheimin hiljaisesti hyväksymänä vahvisti tämän suunnitelman. Kaikkiaan varastoitiin aseita 34 pataljoonalle ja
ja 35 000 miehelle. Syksyllä 1944 paljastui maan eri osissa yksityisiä asekätköjä. Paljastavin näistä oli Helsingin keskustasta marraskuun lopussa löydetty 30 kivääriä ja jonkin verran patruunoita. Myöhemmin kommunistinen sisäasiainministeri Yrjö Leino ja valtiollinen poliisi ryhtyivät selvittämään asekätkentäasiaa. Syyskuun loppuun 1945 mennessä oli pidätetty 550 henkilöä. Jalkaväen kenraali Erik Heinrichs oli saanut kehotuksen anoa eroa puolustusvoimain komentajan virasta. Lisävaikeutena oli Lapin sota. Välirauhan sopimuksen vaatimuksesta Suomen oli häädettävä saksalaiset maasta. Suomi pakotettiin sotaan entistä taistelukumppaniaan vastaan. Suomi julisti Saksalle sodan 15. syyskuuta 1944, kun saksalaiset olivat hyökänneet Suursaareen. Saksalaisilla oli Lapissa yli 200 000 miestä, 25 000 moottoriajoneuvoa ja 30 000 hevosta. Vetäytymissuunnitelma oli tehty huolellisesti. Sota aiheutti saksalaisille noin 4000 miehen tappiot, osa vajaa 1000 kaatuneina. Huhtikuun 28. päivänä 1945 kenraali Siilasvuo ilmoitti sähkeitse tasavallan presidentti Mannerheimille, että hänen tehtävänsä Pohjois-Suomessa oli tullut täytetyksi. Myös poliittinen elämä oli sopeutettava uuteen tilanteeseen. Toisen maailmansodan voittajavaltioiden johtajat, kolme suurta, eli Churchill, Roosevelt ja Stalin, tapasivat toisensa helmikuussa 1945 Jaltassa ja piirsivät siellä Euroopan uuden poliittisen kartan. He julistivat, että Saksan valtapiiriin kuuluneissa maissa oli mahdollisimman pian suoritettava vapaat vaalit kansantahtoa noudattavien vastuuntuntoisten hallitusten muodostamiseksi. Vastuuntuntoisilla hallituksilla tarkoitettiin sellaisia hallituksia, jotka olisivat Neuvostoliiton kannalta ystävällismielisiä. Maan alla toiminut Suomen kommunistinen puolue järjestäytyi syksyllä 1944 julkisesti toimivaksi lailliseksi puolueeksi. Kommunistit nousivat maan alta vaatimaan poliittiseen elämään täydellistä uudistamista. Pelättiin Neuvostoliiton pyrkivän heidän avullaan valtaamaan Suomen poliittisin keinoin. Tässä hädänalaisessa tilanteessa Suomen kansa turvautui kahden vanhan miehen johtoon, Mannerheimin ja Paasikiven. Heidän kauttaan haettiin Suomen ja Neuvostoliiton suhteille mallia siitä menneisyydestä, jossa Suomen ja sen itäisen naapurin rinnakkaiselo oli tapahtunut myönteisessä hengessä. Mannerheimin arvovalta varmisti sen, että Suomi saattoi häiriöittä siirtyä sodasta rauhaan suhteissa Neuvostoliittoon ja suunnata aseensa entistä aseveliä Saksaa vastaan. Paasikivi puolestaan vahvisti kansan luottamusta tulevaisuuteen vakuuttamalla, että kunhan Neuvostoliiton legitiimit eli oikeutetut turvallisuusintressit varmistettaisiin Suomen suunnalla, Suomi voisi jatkaa elämäänsä demokraattisena itsenäisenä valtiona. Ja Paasikivi uskoi, että Neuvostoliiton luottamus voitaisiin saavuttaa täyttämällä tinkimättömästi kaikki välirauhansopimuksen ehdot. Suomi oli kaikista sotaan osallistuneista Euroopan maista ensimmäinen, jossa toimitettiin vapaat vaalit. Suomalaiset kutsuttiin vaaliuurnille jo maaliskuun 15. ja 16. päivinä 1945, ajankohtana, jolloin Hitler vielä johti sotatoimia Berliinin bunkkeristaan ja saksalaisia joukkoja oli yhä Pohjois-Suomessa. Eduskuntavaaleja ei kuitenkaan Suomessa järjestetty Jaltan sopimuksen käskystä, vaan meillä pidettiin itsestään selvänä, että uudet vaalit oli pidettävä, koska jo ennen sotia heinäkuussa 1939 valittu eduskunta ei tietenkään enää edustanut kansan tahtoa.
Ja uusista vaaleista olikin päätetty jo syksyllä 1944, siis ennen Jaltan konferenssia. Oli kuitenkin otettava huomioon, että voittajavallat edellyttivät, että vaalien tulos olisi oikea. Toisin sanoen sellainen, joka osoittaisi, että Suomi oli sanoutunut täysin irti aikaisemmasta politiikastaan ja että vaalien tuloksen perusteella voitaisiin muodostaa Neuvostoliitolle ystävällismielinen hallitus. Väärän tuloksen pelättiin voivan johtaa ikäviin seurauksiin. Pääministeri Paasikiven hallitus ryhtyi toimiin oikean vaalituloksen varmistamiseksi. Suomen kansan demokraattinen liitto, SKDL, jonka puitteissa maan alta nousseet kommunistit ensimmäisen kerran 15 vuoteen osallistuivat vaaleihin, sai esiintyä Yleisradion vaaliohjelmissa useammin kuin mikään muu puolue. Hallitus lakkautti Suomen aseveljien liiton, jonka pelättiin harjoittavan kommunismin vastaista propagandaa 240 000 jäsenensä keskuudessa. Paasikivi lisäksi painosti eduskuntaryhmiä olemaan asettamatta ehdokkaiksi sellaisia henkilöitä, joita Neuvostoliitossa pidettäisiin epätoivottavina. IKL:n eli Isänmaallisen kansanliikkeen kaikki 10 ryhmän jäsentä oli tällaisia henkilöitä, sitä paitsi IKL oli jo aikaisemmin kielletty. Ja Maalaisliiton, Kokoomuksen ja sosiaalidemokraattien listoilta pyyhittiin yhteensä vielä 10 mahdollista ehdokasta. 2 päivää ennen maaliskuun vaaleja pääministeri Paasikivi meni vielä radioon ja vetosi suoraan valitsijoihin uusien kasvojen saamiseksi eduskuntaan. Suomen oli Paasikiven mukaan lunastettava voittajavaltioiden luottamus tekemällä selvä pesäero menneeseen. Pääministeri Paasikiven vetoomukset herättivät purnausta, mutta johtivat toivottuun tulokseen. Politiikkaa tekevät ihmiset. Uusi politiikka vaatii historian todistuksen mukaan uusia ihmisiä ja uusia poliittisia johtajia. Vaalien tulos oli Paasikivelle suuri helpotus. SKDL sai 49 paikkaa, nousten samalle tasolle kuin sosiaalidemokraatit, 50 paikkaa, ja Maalaisliitto 49 paikkaa. Kun nämä 3 suurta puoluetta muodostivat hallituksen, voitiin katsoa Suomen valinneen uuden suuntauksen. Muutosta pidettiin niin käänteentekevänä, että sanottiin Suomen siirtyneen toiseen tasavaltaan. Käsite toinen tasavalta oli tarkoitettu todistamaan, että Suomi oli kerta kaikkiaan luopunut menneestä politiikastaan ja valinnut uuden tien. Vuoden 1945 eduskuntavaalien tuloksen tarkempi analyysi osoittaa kuitenkin, että Suomen politiikan perusrakenne oli säilynyt aivan hämmästyttävän vakaana. Heilahdus vasemmalle oli tosin aika huomattava, mutta porvarillinen enemmistö säilyi. Sodan jälkeisessä tilanteessa suomalaiset pelkäsivät, että maata uhkasi välittömästi kommunistien vallankaappaus. Ja kyllähän kommunistit valtaa yrittivätkin kaapata, mutta ne joutuivat hyvin kaksijakoiseen tilanteeseen. Saatuaan haltuunsa sisäministeriön ja poliittisen poliisin, kommunistit tunsivat ikään kuin jo olevansa vallassa. He olivat lähimpänä tätä tavoitettaan kesällä 1946, mutta silloin eduskuntatalon edessä järjestetty mielenosoitus epäonnistui tältä kannalta. Taistelu kansan sielusta ratkaisi pohjimmiltaan sen takia, että kommunismin vastaiseen rintamaan liittyi toinen työväenpuolue, SDP. Ja Paasikivi tuki taustalta tätä toimintaa. Hän puolusti voimakkaasti virkamiesten erottamattomuutta ja sillä tavalla pystyi pitämään vanhan järjestelmän voimissaan. Miehityksen uhka loi pelon ilmapiirin, joka vinoutti eduskuntavaalien tulosten osoittamat voimasuhteet kommunistien hyväksi. Pieni vähemmistö saattoi käyttää tätä ilmapiiriä hyväkseen terrorisoidakseen enemmistöä. Kommunistinen sisäministeri Yrjö Leino, joka sodan aikana oli toiminut Neuvostoliiton sotilastiedustelun vakoojana, miehitti valtiollisen poliisin kommunisteilla, jotka käyttivät lainvastaisia menetelmiä toiminnassaan poliittisten päämääriensä edistämiseksi.
kansalaisten oikeusturva oli uhanalaisena. Syyskuussa 1945 hyväksyttiin laki sotaan syyllisten rankaisemisesta, mutta siinä ei kuitenkaan ollut kysymys sodan aikaisen politiikan arvioinnista, vaan se johtui sodan jälkeisen tilanteen sanelemista poliittisista välttämättömyyksistä. Tämä oli suomalaisille hyvin raskas kokemus, sillä tässä oikeudenkäynnissä jouduttiin turvautumaan länsimaisten oikeusperiaatteiden vastaiseen taannehtivaan lainkäyttöön. Siinä tuomittiin poliitikkoja, joita sodan aikana oli totuttu pitämään melkein kansallisina isähahmoina. Ja sitten oikeudenkäynnin aikana hallitus painosti hyvin avoimesti ja voimakkaasti oikeusistuinta, jotta olisi saatu aikaan sellaiset tuomiot, että ne täyttivät valvontakomission asettamat vähimmäisehdot. Sotasyyllisyys oikeudenkäynnissä ei ollut kysymys oikeudesta ja vääryydestä. Se oli tavallaan poliittinen sotakorvaus, joka oli maksettava Moskovan lepyttämiseksi. Merkityksellistä oli kuitenkin se, että Mannerheim jätettiin syytteen ulkopuolelle ja että tämä tapahtui nimenomaan Moskovan ohjeen mukaisesti. Se osoitti, että Stalin ei halunnut jännittää jousta äärimmilleen. Pariisin rauhansopimus vuodelta 1947 vakiinnutti Suomen kansainvälisen aseman. Tosin Suomen hienovaraisesti esittämät toivomukset rajantarkistuksista ja sotakorvausten supistamisesta jätettiin vaille huomiota. Pariisin rauhansopimuksen tultua voimaan valvontakomissio poistui Suomesta ja suhteet voittajavaltioihin voitiin normalisoida. Samanaikaisesti tuli ajankohtaiseksi kysymys Suomen ja Neuvostoliiton suhteiden määrittelemisestä sopimusteitse. Mannerheim oli jo vuonna 1945 esittänyt Zhdanoville, että Suomen puolustamisen uskominen suomalaisille itselleen olisi Neuvostoliiton omien turvallisuusetujen mukaista. Siinä vaiheessa neuvostohallitus ei kuitenkaan ollut valmis ryhtymään neuvotteluihin tästä asiasta, koska se oli sopinut länsiliittoutuneiden kanssa, että entisten vihollismaiden kanssa ei ryhdyttäisi järjestämään suhteita uudelleen ennen kuin rauhansopimukset olisi allekirjoitettu. Välittömästi Pariisin rauhansopimuksen tultua voimaan, Moskova ryhtyi tunnustelemaan puolustussopimuksen solmimista Suomen kanssa. Syksyllä Paasikivelle ehdotettiin vierailua Moskovaan, mutta hän kieltäytyi. Hän pelkäsi joutuvansa siellä painostuksen kohteeksi. Helmikuun 2.3. päivänä 1948 Paasikivi sai kirjeen Stalinilta. Siinä todettiin, että Unkari ja Romania olivat jo solmineet Neuvostoliiton kanssa sopimukset keskinäisestä avunannosta Saksan hyökkäyksen varalta. Ja Stalin arveli, että Suomikin olisi kiinnostunut tällaisesta sopimuksesta. Paasikivi käynnisti kirjeen johdosta laajat neuvottelut eduskunnan ja useiden asiantuntijoiden kanssa. Ja niissä ilmeni, että eduskunnassa suuri enemmistö vastusti sellaisen sopimuksen solmimista, johon sisältyisi velvoitteita sotilaallisesta yhteistoiminnasta Neuvostoliiton kanssa. Paasikivi käynnisti sopimusneuvotteluiden valmistelun hyvin verkkaisesti. Tällä tavalla hän halusi välittää Neuvostoliitolle sen tiedon, että Suomessa oli hyvin voimakasta vastustusta tämmöistä ideaa kohtaan. Se antoi Paasikivelle mahdollisuuden saada läpi omia tavoitteitaan, sillä Stalinille taas oli hyvin tärkeää, että yleensä ottaen tällainen sopimus saadaan syntymään. Eduskuntaryhmistä oikeastaan vain SKDL oli valmis ehdoitta sopimusneuvotteluihin. Tässä keskustelussa tuli ensimmäisiä kertoja esille itu Suomen puolueettomuudesta. Sopimusta vastustettiin muun muassa sen takia, että se hyvin helposti vetäisi Suomen mukaan suurvaltojen välisiin ristiriitoihin. Paasikivellä oli edessään kaksinainen tehtävä. Hänen oli saatava Neuvostoliiton johtajat tyytymään sellaiseen turvallisuusjärjestelyyn, joka ottaisi huomioon Suomen pyrkimyksen pysytellä suurvaltojen eturistiriitojen ulkopuolella. Ja hänen täytyi saada Suomen kansa suostumaan sellaiseen sopimukseen, joka takaisi Neuvostoliiton turvallisuusintressit Suomen suunnalla. YYA-sopimus, joka allekirjoitettiin huhtikuun 6. päivänä 1948, oli tavallaan kompromissi näiden kahden
pyrkimyksen välillä. Sopimuksen johdannossa todettiin Suomen pyrkimys pysytellä suurvaltojen ja turistiriitojen ulkopuolella. Sopimuksen ensimmäisessä artiklassa sovittiin, että Suomi torjuu alueensa kautta Neuvostoliittoon kohdistuvan hyökkäyksen tarvittaessa Neuvostoliiton avustamana tai yhdessä sen kanssa. Paasikivi totesi, että Suomen puolustaminen oli ensisijaisesti suomalaisten oma tehtävä. Neuvostoliitosta otettaisiin apua vain siinä tapauksessa, että omat voimat eivät riitä, ja avusta olisi tehtävä eri sopimus. Sopimuksen toisen artiklan mukaan Suomi ja Neuvostoliitto ryhtyisivät neuvotteluihin vain siinä tapauksessa, että hyökkäyksen uhka olisi todettavissa. Paasikiven mukaan uhkan toteaminen edellyttäisi molemminpuolista tahdonilmaisua. Näiden tulkintojensa perusteella Paasikivi katsoi, että Suomella oli periaatteellinen oikeus pysyä puolueettomana muiden valtioiden välisen sodan aikana. Paasikivi totesi. Porkkalan tukikohta antoi Suomen puolueettomuudelle oman värinsä, joka ei hyvästi sovellu kansainvälisen oikeuden käsikirjoihin. YYA-sopimusneuvottelujen taustalla oli idän ja lännen suhteiden kiristyminen. Juuri helmikuun lopulla 1948 kommunistit olivat kaapanneet vallan Tšekkoslovakiassa, vastavoimia ryhdyttiin kiireesti kokoamaan lännessä. Puolustusliitto NATO luotiin puolustamaan Länsi-Eurooppaa. Huhut kertoivat kommunistien kaappaussuunnitelmista. Sotaväki ryhtyi näkyviin varotoimenpiteisiin. Se oli hälytystilassa valmiina, ja Helsingin satama-altaassa vastapäätä presidentin linnaa kellui tykkivene ja muutamia miinanraivaajia. Henkilöstöä oli lisäksi eri puolilla kaupunkia. Hyrylään oli siirretty taisteluosasto, johon kuului muutamia jääkärikomppanioita ja panssarivaunukomppania. Vallankaappausta ei suoritettu, ja tutkijat kiistelevät, oliko sellaista suunniteltukaan. Kommunistit olleet kuitenkaan niin yhtenäinen ryhmä kuin päältä näytti. Se oli sisäisesti jakautunut kahteen, josta toinen halusi voimakasta väkivaltaistakin toimintaa, mutta toinen epäröi. Ratkaisevaa tilanteen kannalta oli kuitenkin se, että tilanne tuntui hyvin uhkaavalta, ja sen mukaisesti Suomessa toimittiin. Tätä uhkan tuntua lisäsi se, että samaan aikaan kommunistit kaappasivat Tšekkoslovakiassa vallan. Tämä teki syvän vaikutuksen Paasikiveen. Hän kirjoitti päiväkirjaansa seuraavasti. Tšekkoslovakian kaappaus oli tärkein tapaus vuonna 1948. Paasikiven johdolla suoritetuilla valmiustoimilla mahdollisen vallankaappauksen torjumiseksi oli joka tapauksessa suuri poliittinen merkitys. Ne osoittivat suomalaisille itselleen ja myös ulkovalloille, että Suomi oli valmis puolustamaan yhteiskuntajärjestelmäänsä tarvittaessa voimakeinoin. Hertta Kuusinen julisti. Tšekkoslovakian tie on myös meidän tiemme. Paasikivi vastasi tähän. Me emme ole tšekkiä. Tässä hengessä eduskunta hyväksyi toukokuussa 1948 sisäministeri Leinolle osoitetun epäluottamuslauseen. Perusteluna oli, että hän oli huhtikuussa 1945 suorittanut parinkymmenen venäläisen emigrantin vangitsemisen ja luovuttamisen Neuvostoliittoon. Useimmat luovutetuista olivat jo Suomen kansalaisia. Sisäministerin menettelyä pidettiin lainvastaisena. Epäluottamuslauseen johdosta presidentti erotti Leinon. Kesän 1948 eduskuntavaaleissa kommunistit kärsivät tuntuvan tappion, vaikka Neuvostoliitto tuki heitä taustalta. Vaalien jälkeen muodostettiin sosiaalidemokraattinen vähemmistöhallitus Fagerholmin johdolla, ja Paasikivi määritteli tämän hallituksen päätehtäväksi olojen normalisoinnin. Presidentti tuki hallitusta kommunismin vastaisessa toiminnassa kulissien takana hyvin voimakkaasti, voimakkaammin kuin oikeastaan täällä oli siihen asti totuttu. Valtiollinen poliisi hajotettiin jo seuraavana syksynä, ja siitä alkoi henkisen ilmapiirin merkittävä lientyminen ja avautuminen. Neuvostoliitto ei näihin tapahtumiin puuttunut. Myöhempi tutkimus on osoittanut, että Moskova ei alun alkaenkaan
ollut valmis käyttämään voimakeinoja auttaakseen suomalaisia kommunisteja pääsemään valtaan. Ilmeisesti Stalin halusi välttää selkkausta, joka olisi häirinyt hänen yhteistyötään länsivaltain kanssa. Ja Stalin ilmeisesti myös kunnioitti suomalaisten vastarintatahtoa. Kevät 1948 oli siten voitto Paasikiven linjalle. Se oli osoittanut, että Neuvostoliiton turvallisuusetujen huomioon ottaminen ei edellyttänyt sisäpoliittisia myönnytyksiä. Suhteet Moskovaan voitiin hoitaa hyvin ja samanaikaisesti pitää kommunistit kurissa. Kommunistien vaalitappio ja jääminen hallituksen ulkopuolelle sai aikaan niin sanotun Arabian tapauksen lokakuussa 1948. Tuhannet lakkolaiset kerääntyivät Arabian tehtaan ulkopuolelle. Tiedon saatuaan poliisivoimat tulivat apunaan myös puolustusvoimien aseistus. Tilanne oli uhkaava. Se saatiin kuitenkin taltutettua.